Tästä nyt tuu yhtään mitään. Voi perhana. Vedetään vielä kerran uudestaan. Jos tää lähtis pikkusen paremmin käyntiäs yhdellä runilla. Destroy the loot ship. They're just pirates. Destroy and loot the ship. En halua. No dronehyppy ei pitäis millään, missään nimessä tulla alussa. Aha, semmonen. Laivasto teillä tällä kertaa. Sieltä tulee boarding party mun naamaan. Mennään tappele tohon, me saadaan se 5% evasion, joka nyt ei oo kovinkaan paljon. Toivottavasti se on tarpeeksi. No, oli se tarpeeksi, huhhuh. Nyt mennään kiusaamaan niitten alukseen vähän pippidii, porup. Joo, tulee yksi hullin vahinko, ei se mitään. Thanks! We didn't think there would be rebel ships all the way out here. They seem to be searching for something. Take some extra supplies and thanks for your aid. Reloaderi. En kyllä haluas myydä missään nimessä. Se on loppupeliä ajatellen todella mahtava. Mahtava augmentti. Parantaa aseiden latausnopeutta. Ei nyt tässä vaiheessa tietenkään mikään hyödyllinen vehe, kun mulla ei aseita ole ollenkaan, mutta miettii loppupeliä, niin ihan ok. En muuten varmaan hyppää asteroid fieldiin, tai en tiedä mitä sit tapahtuu taas. Boom! Hulli vahinko. Ja suoraan aurinkoon, noin. Kuinka se ollakaan? En olisi ikinä halunnut tänne, mutta peli päätti, että mä halusin. Se on pirate, eli siellä ei ole mantse ollenkaan. Tai sit niissä siellä on yksi. Small bombeja. Jonne tuli tulipalo itseasiassa vielä kaikille, ja siellä on. Viimeinen on Enki. Okei, se Enki kuolee aika nopeasti. Ja Solar Flare. Mä nyt en tiedä, minne Solar Flare oikein iskee nyt. Mihin se iski? Oviin. Voi elämän kevät. Se on yksi tuli. Otetaan yksi tuli pois, ennen kuin se leviää kahdeksi tuleksi. Te saatte sen. Hyvä. Älä me korjaa vaan, nyt mennään pois. Push. En kerki, en tietenkään kerki. Voi paska. Mulla meni moottorit paskaks. Hei, nyt anna armoa peli. Tää on ihan paskaa, mitä sitä tapahtuu tällä hetkellä. Aivan käsittämättöntä paskaa. No niin, nyt on auki noin. Tuolta laitetaan kiinni kaikki noin. Hiilataan itsemme täyteen kuntoon. Mennään. Ei, kun se on ihan ilmiliekeissä. Vieläkö sitä kerkee kerran tulla sulla? Ei kerkee. Sun flair, no niin. Huhhuh. Eikä se tietenkään ollu. On totta, se on normi. Mennään bordaamassa. Pidetään niitä vähän aikaa hyppysillä, ennen kuin hyppää itse sinne. Mä en oo sensorit vielä korjaa, antaa se olla vähän aikaa.
Koska niillä on kakkoslevelin ovet, en mä muuta tarvitse tietääkään. Kato, niillä on augmentti, joka korjaa hullubriitsejä. Enpäs oo tota augmenttia nähnyt oikein kellä. No se on slugshippi, okei sen mä tajun. Sehän on slugshippien augmentti toi. Joku nanobotti ripeili, mikä olikaan, että jos tulee hullubriitse, niin automaattisesti korjaa. No niin, nyt näyttää taas vähän valosammalta tää peli. Yes. We are back in business. Ja nyt ei ole hyvä juttu tämä. Ei helvetti. Kerkeekö mä tonne exittiin asti tässä nyt, kun mä tämmösen reitin itselleni vetäsin. Saa nähdä. Tyhjä hyppy. En varmaan kerke. Nice. Mikäs sen parempi? Defendroni päälle ja hypätään helmiin. Moi helmi! Pelkkä Artemis-missille ja sitten tommonen laaseridrooni. On vielä yksi Grymember, jos on vielähän se. Katsotaan, ettei oma kuole missään tapauksessa. Kato! Butters tuli ryhmään janoon kauniiseen. Se oli vielä kaikille sulttaani. Myös kutsutaan tässä pelissä sultaneksi. Se antaa ylimääräistä virtaa, mutta se nyt ei palo helmissä voi virtaa antaa. Kyllä se on nyt taas semmonen homma, että mä kusin tän hypyn ja saa pelätä, että kuolenko minä vai en. Se on onneksi Nebulan sisällä, jos mä nyt en väärin katso tätä tilannetta. Joo, se on Nebulan sisällä. Okei, tää oli hyvä asia. Koska Nebulan sisällä täällä ei ole ylimääräistä laivastoa taustalla, joka ampuu niillä kanunoilla, joten se oli ihan hyvä juttu. Minkäs toi tuli oikein? Sinne niin. Okei. Tässä antaa vähän lisää chanssiä dodgeata nää kudit, mikä tulee päälle. Sultanit tosiaan on semmoinen rotu, joka antaa yhden poweripisteen siihen huoneeseen, missä ne on. Elikkä mun ei periaatteessa tarvis olla täällä medbayssä ketään. Muuta kuin toi oma Zoltani. Mä nyt yritän vallottaa tätä shippia, koska jos sä menee rajan yli ja sä koetat tappaa, tai tuhota tai vallata aluksia, niin siitä vaan saa palkinnoksi yhden ainoan bensan, ei mitään muuta. Mä nyt luotan tohon mun defense drone, että se pitää mun moottorit hengissä lähinnä, että pääsen karkuun tästä tilanteesta. I really hope so. Pirate vai Mantis? On varmaan piraatti mieluummin, koska Mantikset on niin ikään vähän vaikeita tappaa. Mikäs takaisin ton? Mä en vieläkään halua kuluttaa mun scrappia mihinkään, vaikka ykkösen välin noi moottorit onkin ihan paskoja. Tässä aseisiin. Tässä Asterosfieldissäkin saattaa käydä hyvää säkään sen puolelle, että niillä on yksi palkki suojaa, niin saattaa joskus mennä tupla. Ouch. Oi, nyt kyllä sattuu pahemman kerran. Sen sä varmaan tapat vielä, hyvä. Mites se Mantis, mihin se meni? Mä en yhtään tiedä. Niin ikään niillekin se säkä voi tosiaan tapahtua. Kato nyt, se rippas suojat pois ja sen jälkeen jos sieltä se osu mun. Ei.
Ja tää on ihan karma se vaan. No niin, hieno triko tuli mun. Mun tota jengiin harmaaseen. Tiedätkö, mä haluaisin noin mun tyypit takaisin tuolta. Kiitos. No niin, sit mennään korjaa oksi. Se sattuu olemaan vaan pikkusen tärkeä tässä sipissä, että mä saan happea. Hyvä. Oksi on korjattu. Eiköhän no mun kakkosuojat pidä hengissä ilman ohjaamistakin. Näin, hyvä. No se meni paremmin mitä mä olisin kuvitellut. Tossa näytti äsken aika pahalta, kun siellä pääsi minibiimiin läpi. Siis kaikkein säällittävin biimi koko pelissä. Ja se meni sitten rikkoon meidän hullin ihan täysin. Mutta saatiin palkinnoksi kumminkin uusi mantis. Se on ihan jees. Aina hyvä asia. Menepä sinne takaisin tonne duunailemaan sitä. Tekis melkein mieli ottaa kolmas suoja nyt, mutta en mä tiedä, onko se liian aikaista. Mä en kyllä myös sulle yhtään ainoa donepartti. Se on yksi asia, mikä pitää mut hengissä, vaikka scrappiäkin tarvisin kyllä kieltämättä. Siitä saa ylimääräistä scrappiä kelpaa. Eikä yhtään asetta muuten vielä. Jaa! Tehdään sitten oikein tämmönen nelinkertainen boardin party sinne. Katsotaan mitä tapahtuu. Kaikki teidän medpehin ei mahu, se on varma. Ei, se vissiin pääsi karkuun toi helvetin rogmani tuolta. Sekin läks karku. Tippatkaa niitten suojat pois, mä haluan nähdä mit... Noni, hyvä. Menkää pois. Antaa näitten asteroiden tehdä vahingot. Jos tulee läpi yks käsin. Noin, medpe just sinne mä noin, sinne mennään. Nytten ovet paskaks. Katsotaan mitä seuraavaksi tapahtuu. Mä en siis itse asiassa uskalla hypätä tonne enää, ite. No nää suojat takaisin kyllä. Nyt se varmaan on ihan turvallista. Vai onko? Mä en uskalla hypätä tonne sisään. Tiedän mitä tapahtuu vielä. Hypätään sinne vaan. Moro! Mä tuhoan teidän suojat tälleen kerran. Ei, älä tuhoa! Älä vielä itseasiassa. Nyt alkoi pelottaa. Noniin, nyt. Nyt sä voit tuhota ne. Kokonaan pois vaan. Lippaa kokonaan pois vaan. Noniin, hyvä. Nyt pois. Äkkiä pois. Niin on yksi ainoa. Palkki jäljellä enää heltti. Yksi asteroi se pamahtaa. Asteroidi! No niin, tulihan sieltä. Kiitos. Well played. Meni vähän tiukaks toi. Kato Jones! No niin, nyt meillä on 4 mantista. Nyt on se Dead Squad käynnissä. Nää rippaa porukkaa hengitä. Nää tappaa ja irvistää sun naamalle. Aivan niinku without a second question. Nyt pitäis vaan löytää aluksi, jossa on 4 paikkaa. Okei, tässä on 4 paikkaa, mutta siellä on samalla medbay, joka tekee asiasta vähän hankalamman. Tuota teidän aseet, koska teillä on sattu olemaan defense zone, tai tommonen defense zone kun Artemis kanuna. Mutta meillä on 4 mantista.
Joten teidän aseet, jos kun tömette hiilaamaan sinne, niin ne menee aika nopeasti kuule paskaksi. Onneksi mulla on 3 suojaa. Se. Noin. Se on siinä. Nyt mennään tuhoamaan vähän muita asioita. Ei pääse karkuun! Ei saa päässä karkuun, kun toinen tuli mukaan. Menkäs tuhoa kaikki nyt tänne. Mä voitais vaikka noitten oksikin ottaa pois samalla, jos mä haluaisin. Noin, helmi on pois. Otetaan sekin pois saman tien sieltä. Noin, kryyteleportteris down. Tää vaihtaa joku ton tilalle. Vaihdetaan itten paikkoja. Tuotte vähän niinku ankat uimassa lammella. Nyt kuolee, ei kuollu. Tarkuu. Nyt meidän pitää tehdä ovelasti. Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mä lähetän nää vastaa tonne seuraavaan isoon huoneeseen, joka on tuotte asehuone. Noni, tuu vainkin. Tee sama kuin äsken. Noni, hyvä. Ja miten siitä tapahtuu? Varmaan pystyt tappamaan se. No kyllä, overdramakea tuli tarpeeksi. Käsittämätöntä, mitä siinä äskenkin tapahtui. Mä tulin vastaan tonne niitten asehuoneeseen, mutta koska pulsari taustalla disaploi niitten medbay, niin tää tekoäly päätti, että enpä nyt mekkää sinne. Ainakaan vielä, koska se on disaploitu. Uhuh. Semmosta voi tapahtua joskus. Kellokin alkaa olla aika paljon. Tässä pitäis... Valmistautuu huomioon työntekijöitä. Antaa palautua noin suojat kun kerran. Eikö meillä 3 oo? Nyt on. Mutta meillä ei vieläkään ole aseita, ei yhtään ainotta. Jaa. No, tää on semmonen tilanne, että mä en oikein voi tehdä mitään. Mä voisin ottaa riskin. En muuten otakaan riskiä. Minkäs korjaa toi kaikki mantikset? Se riski on se, että mä heittäisin Born Dronein tonne noitten laivaan ja antaisin sen tuhota hiljalleen sen sisältäpäin, mutta se on... Nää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 
viikko. Vitsi, kun oli taas lähellä. Nyt vähän hereillä siellä, tyhmäs drooni. No niin, hyvä. Mitä on tapana muuta? Stupid drone. Ei, nyt mennä. Oli lähellä. Nyt mä kyllä kerkeen hypätä sen toisen. Ei aseita joo, ja millä sektorilla me ollaan tässä. Holy crap, a weapon is just floating in space! Peli kuuli minun toiveeni, vaikka paskaa se onkin, mutta ainakin jotain. Charge-laaseri. No, ei ole tosiaan mikään hirveä apu, mutta ainakin meillä on jotain. Ainakin siellä on jotain. Esimerkiksi jos tulee joku Zoltan alus vastaan, niin nekin pystyy ripata sen supersieltä, jos ei mitään muuta. Kolme engiä myynnissä. Ilmeisesti porukka haluaa engeistä karkuun mahdollisimman nopeasti. Mä kyllä myyn mun boarding drone pois. Ja pistää päälle weapon systeemi. Ja korjataan pari kappaletta. Nyt meillä on joku ase. Joku ase ei ole mikään hyvä ase, mutta onpa silti jotain. Burst Laser Mark 1! Okei, okay, no niin, nyt alkaa aseita sitten tullakin. Ihan ok alkupyssy, mutta en tiedä, onko se tässä vaiheessa ollut tollakaan mikään kovin hyvä. Jaa! Jaa!
Pistäs automme fire tonne päälle. Miettäkää noin, kun te pystytte kerran. Vähäksi aikaa. Niin kauan kuin pystyn rippaamaan, että supersiirin pois. Sippu. Dual laser, joo. Toi ohjus ei saa mennä läpi, koska se on Hermes-missille tai Breach-missille jompikumpi. Molemmat tekee, oliko se 4 vahinkoa per osuma. Jos toi menee hyvä, hyvä, hyvä. Nyt nimittäin päästään asian ytimeen. Ja boarding barding is a go! Sultanit on aivan toivottomia tappeleita, joten te voitte perättees vaikka tuoda päätään seinä. 4 mantikselta, ette voi yhtään mitään. Not a thing. Onhan tossa niinku 4 purske, kun mä saan ton purslaasen käyttöön. Onhan se jotain sentään. Mut sit kun se tulee esimerkiksi 3 shieldin vastustajia, niin sit se alkaa olla sitä, että mun on pakko rippaa ne suojat sisältäpäin käsin. Tai mulla ei ole mitään mahdollisuutta niiden tuhoamiseen. Koska se pitäisi yksi aina mennä yli. Mistä suojasta? Engin alus, jossa on tunnetusti älyttömästi droneja. Niillä on Ion Blasteri. Ja sit niin ikään, onko toi Basic Laseri vaan? No siellä on itseasiassa mitä hiilin paikka, niin jengit kuolee helposti kyllä mun erittäin kokeneelle tappelu-squadille. No noin. Apparently you interrupted the equivalent of consultation, emme nyt osaa puhua englantia yhtään, of 2 ships that were using each other's parts to construct a new vessel. The engine were not truly hostile, their targeting computers had not finished adjusting. There's nothing to be done about it now. You leave the remains for a surviving ship. Kiitos. Oli aivan turha tappelu. Tyhmät engit. Stupid NGs. Nää engisektorit on mun mielestä pelin parhaimpi. Näissä saa skräppejä hyvin. Ja jos sattuisi olemaan vaan engi mukana tässä mun ryhmässä, niin mä saisin noita eventtejäkin auki paljon enemmän. Nyt se on lähinnä vaan sitä, että mä koitan etsiä alueita, josta saisin scrappia lisää. Voi paska! Tää ei voi päättyä hyvin. Tää ei voi päättyä hyvin. Voi vitsi, jos toi pulsaari rollaa minulle. Suojiin! No niin justi. No, se meillä on voinut pahemminkin kyllä. Ihan ok. Trollipulsari on trolli. Ja meille tuli uusi jäsen iloiseen tiimiimme. Ihminen. Ja välttämättä paras rotuvaihtoehto, mutta ihmiset oppii pikkusen nopeammin kuin muut asioita. Otetaan noitten plus. Toivon, että ei mikään tappelu tai distressi. Ai, kuulkaa, rakkaat pienet mantikset. Ei hyvä tämä nyt ollenkaan. Sieltä tuli distressistä naamaa suoraan. 5 pullidamakia, että bum bum. Kerkeä sen käydä tuossa toressakin kyllä, mutta ei
käydä. Mulla on ikävä kyllä. Medbay. Ei mihinkään hyvät aseet, mutta medbay löytyy kumminkin. Sen mä koitan, että ensimmäisen tuhota. Meneekö se rikki? Ei ihan. Ei ihan menny rikki. Nyt se muuten menee. Ei menny. Ne korjaa sitä timmatusta. Ei vieläkään menny rikki. Ja se tuhos mun defense drone. Hei nyt jumalauta. Tää onni mikä niillä on, ei ole yhtään armelias mulle. Mitäkä tosta antaa oikein? Healing bursti. No. Bläh. Not so good. Purslaser 2 on kyllä... Se on hyvä pyssy. Ellei jopa paras kaikista. Sen kun sais omaakin arsenaaliin, niin olisin kyllä todella tyytyvä. Ilmaista scrappia. Tää nyt ei mene ihan suunnitelmien mukaan. Slug Home Nebula. Tää on tietoinen riski, minkä mä nyt otan. Lähinnä vaan sen takia, koska slugit on suht huonoja tappelussa. Saattais olla mun etu taas toisaalta. Tuolla on Purslaser 1. Hiilipommilla mä en kyllä tee hevo paskaa. En mantikseen, en todellakaan. Saan just paarin tonne noin. Mä saan just Purslaser 1 käyttöön. Pensakin mä olisin tästä voinut ostaa vähän sen lisää. Mut tossa on 2 torea mun naamaessa, että se nyt ei varmaan oo mikä suuri ongelma. 3 suojan pitsi, jossa on... Siellä on Medbay. Ei päässyt onneksi ampumaan. Mikäs rippaa niitten suojia vähän pois? Yks kuoli. Slakit on niin hitaita, ne oikein pysty kävellä sille miten ne haluaisi. Nyt menee kyllä teidän suojat paskaks ennätysvauhtia, koska nää mantikset tosiaan ne osaa tapella. Kuinka rauhoittava nähdään mantiksen työskentely. Kattokaa, kun viimeisetkin suojat menee pois. No hyvä. Sitten vedetään toi paskaks tosta noin ja... Mitä sitten? Sä kuolet ja annat kaikki sun skräpit mulle. Haha. Loistavaa, loistavaa ja vielä kellan... vielä kellan. Osaan puhua suomea. Vielä kerran voitettiin. Mitenkä mä sit alkaisin duunaamaan näitä mun asioita? Mä varmaan ostan yhden ylimääräisen pointin mun noihin. Noihin! Moottoreihin! Tarvitaan totta kai lisää evadia. Tää on aika riskihyppy, mutta vedetään tonne. Nää on niin kokeneita tappelijoita, konkareita, että... No ei sillä niin väliä. Ottakaa toi Cleanfin kiitos pois siitä sen asiaa. No on, ei se oo mitään väliä enää. Ei se 3000 mene läpi. Tää on vaan tyhmä vihun layoutti, tai shipin layoutti sen puolelle, että näette tässä näin oikeassa kulmassa. Tässä moottorin kohdalla. Niin, sinne ei oo ove. Mutta, siellä on kumminkin yksi crewmemberi aina sisällä. Se on jotenkin tyhmä juttu. Eli mun täytyy periaatteessa ampua vaan tonne nyt ja toivoa, että se kuolee siellä.
Niin, totta kai... Ei. Ikinä! Ei ikinä! Älkää luottako slankkeihin. Ne kusettaa teitä aina kaikissa mahdollisissa tässä pelissä. Nyt voitte kyllä vapaasti ampua. On se kuoli. Se kuoli mun tulitukseen, ei niinkään Grymemberin viimeistelemään. Mantis sateeseen vaan. Onpas paskoja aseita. Iron Blast on kyllä ihan hyvä itsensä. Saada ostaa sen. Taidan ostaa Iron Blastin, joo. Se on tosiaan yhden palkin tommonen. Hetkinen. Niillä sattuu olemaan yksi ohjus. Mutta toi Iron Blastin tosiaan yhden tommosen powerin omaava ajon kanuuna, joka lataa suht nopeesti, ampuu kans suht nopeesti, niin se on ihan hyvä. Hyvä semmonen vaihtoehto, millä pystyy ripata suojia pois. Ei tästä kyllä nyt oikein on vastusta, mutta ikävä kyllä teillä on siellä Glowning Bay. Oi jumalauta, se kävi lähellä. Se kävi niin lähellä. Siinä mennessä käydään semmonen asia, että semmonen sulttani, kun ne kuolee, ne räjähtää ja tekee vahinkoa sitten kaikille vihuille, jotka sen samassa huoneessa on, niin... Semmonen meinas räjähtää kaikkien naamalla, räjähtikin. Hyvä, että ei käynyt pahemmin. Jaha, tää on taas tämmönen... Onpas teillä yllättävän paljon aseistusta siinä. Itse asiassa pelottavan paljon aseistusta. Ja kryytäkin on aika paljon, hui. Tämähän on pelottava alus. Kaksi sieltä kuolee saman tien. Toivottavasti saa ripattua pikkusen suoja. Toi oli tulipommi. Mutta mä en pysty käyttämään... Voi ei. Se on vaan yksi. Mahtavaa. Ootatte joku aikamoisia. Antaa... No ei annetakaan kyllä. That should do the trick. Hyvä. Käy sen mitään vahinkoa. Tappelun jälkeen tuli noi ovet taas online ja pystyy sen kautta sitten... Sen kautta laittamaan nekin päälle. Tai avaamaan noin mun ilmalukon ovet. Ja saatiin samalla tarpeeksi scrappia, että pystyttiin ostamaan itellemme... toi Iron Blast. Intruders on board. Okei. Okay. Aika surkea aseistus, joten te varmaan luotatte ihan täysin. Johonkin slukki-tyyppeihin. Hei. Ei tuu kuule ikinä onnistumaan. Ei ikinä. Never and fucking never. Okei. Okay. That's pretty bad.
That's pretty bad. Siellä on vielä tultakin, voi paska. Nyt Äläkää, kuolko. Kuka siellä? Etenkään mantikset, älkää nyt jumalauta kuolko. Joo. Mun Defender oli taas kusi tilanteen ihan täysin. Jonka mä saan ihan just online. Noniin, hyvä. Mä en pysty medpeitä käyttää, koska ne on disabonnut sen. Well, isn't that a nice deal? Voi koska. Paljonko sillä on... niillä on medpeä tuolla. Voi perse. Tehän annoitte tässä sitten tappelu mulle. Ei! Ei vaan osu. Ei mene viimeistä suosta läpi. Ei mene. Ei vaan mene. Kohta ampuu niitten ohjus kovasti. Ei. Ja sit se mun Ion Blast meni läpi sen. No hyvä. Ja se osu niitten, mitä, moottori tai johonkin. No sillähän mä teen paljon. Kyllä mä vielä pääsen läpi niistä suojista, kattokaa vaan. Mikäs joku... Tuonne noin. Tuo on vähän ylimääräistä kokemusta. Turhaa ylimääräistä kokemusta. Aivan käsittämätöntä. Se osui mun defense droniin, aivan siis... Mind blowing. Noniin. Ei vieläkään disabonnut tosin niitten missile. Tästä oikeesta kulmasta. Noin, sillä on yksi heti edellä. Kyllä se kuolee vielä. Aika kestävä slakkimasina, mut kyllä se tästä. Noniin, hyvä. Saan samalla päälle mun medbayn. Saan hiilattua kaikki täyteen hipoihinsa. Semmonenkin... Siis ton medbayn ylentäminen kakkoslevelille tai kolmoslevelille, sekin antaa auki jotain muutamia eventtejä, mutta yleensä se on aika turhaa, ellet siellä tosiaan pyri siihen, että sun boardin partio on nopeeta hyökkäystä, nopeeta palautumista ja taas nopeeta hyökkäämistä, semmoista edestakas runkkausta. Mitä se ei kyllä yleensä mun peleissä näytä olevan. Syystä tai toisesta. Joo, koska mulla ei oo ohjuksia, voin hyvin. Etu onkin teidän puolella, mutta siitä huolimatta olkoon. Ja taas tämmönen sippi, jossa on niin sanotusti paskaa niskassa. Noin. Aseet, kiitos. Tärkeintä tällä hetkellä. Sieltä tuli ase nimeltään Pike Beam. Onko toi sitten hyvä asia? No ei, mutta siitä saa ilmaista scrappia, joten why not? Take it. No kuule, ripatkaa mun oksit pois vaan. Ihan suosiolla. Tommonen paska sippi kumminkin, että en usko, että osatte mitään aikaiseksi. Et
pitää nyt käyttää tuota Defendroni, koska nää puu tuolla... aina niin ihanalla Artemis-missilellä. Niillä on kohta hulli paskana. Niillä on kohta suojat paskana. Niillä on kohta viimeinen tiimin jäsen paskana. So what you gonna do? What you gonna do when you can for you? Et yhtään mitään. Ja näin saatiin mun oksi takaisin päälle, ettei kukaan vahingossakaan kuole tai tukehdu. Tehdään tässä muutama ylimääräinen hyppy. Tuolta noin tonne ylös. Meillä on niin paljon aikaa vielä, niin let's do it. Se oli tyhjä hyppy, tai tyhjä typpy. No sekin oli tyhjä hyppy, elikkä kulutin kaksi bensaa aivan turhaa. Soul taken short. Well, so far so good. Kolme suojaa. Kaikki on vähän niinku ajallaa. Jopa aseet. Mä saatin tosta sektorista aika hyvin aseita. Ei mitkään parhaat aseet edelleenkään, mutta... mä luulen, että näillä pärjätään kuitenkin ihan hyvin, koska meillä on Mordenbardin voimaa. Se on vaan se yksi paha hyppy ja peli on sillä selvä. Tää saattaa olla se paha hyppy. This might very well be that. Flag ykkönen. Ai, niillä on kyllä pahat aseet tuolla. Minkäs nopeasti hiilaamaan ittenä. Todellaan. Jep, onneksi se missas. Ion Blast, kiitos. Ja... no huh, se oli kyllä lähellä sekin. Niillä on toi layoutti jälleen kerran. Tää on se yksi asia, mitä mä oon sanonut, että tommonen layoutti on se kaikkein vaarallisin. Koska siellä on... no, niillä on ykkösovet, elikkä se on hyvä asia, mutta... niillä ei ole yhtään nelipaikkaista paikkaa tuolla, tai huonetta. Niillä on tosi medbay, joka aika vaarallin mun puolesta. Ja tuhos mun. Jälleen kerran! Jumalauta! How is this possible? Hyvä, ne meitti medbayin. Mahtavaa. Ei kerennyt. Oi. Nyt sattui kyllä mun... huh, missäs? Mistä täällä on vika tyyppi? Ei, se on korjaamassa tuolla asioita. Voi saatana! Minkä takaisin tonne? Lisää myymistä. Hyvä asia. Mä ois käydä... kämäset tossa äskeisessä tappelussa, mutta eipä käynytkään. Huhhuh. That was close. Siinä on erittäin hyvä demonstraatio, miksi mä vihaan aluksia, jossa on pelkkiä kahden paikkaisia huoneita. Tarkoitan siis tällä aluksella, Mantiksella. Mantis B:llä. Se vaan sattuu olemaan erittäin hankalaa toi. Kun sä haluut sen voiman, mikä niistä kahdesta ylimääräisestä Mantiksesta tulee. Totta kai. Level 2 Mantis plus toinen level 2 Mantis tekee kyllä aika rumaa jälkeä. Store. Käydään katsomassa Store. Mulla on niin paljon myytävää kanssa tässä samalla, että voidaan vähän kerätä extra scrappia.
Melkein tekis mieli ostaa joku mantis mun aseisiin. Piimi on kyllä ihan paska, mutta sen paikan kanssa. Meillä olisi cloakki mahdollisuus ostaa. Enpä ole tällä aluksella cloakkiin ikinä koskenut. Pitäisikö ostaa? Ostin jo. Se on sen puolen aika häijy asia tosiaan. Mä en oo koskenut cloakkii pitkään aikaa tässä pelissä, mutta hei, testataan. Saattaa olla itseasiassa ihan ok vaihtoehto. Intruders on board. Okei, mene siellä tonne. Antaa mantiksen hoitaa tää asia. Come on, man, tai come on. Kaikki noista mantiksesta on koulutettu lähitappeluun kertaa kaksi, joten kyllä teillä pitäisi nokka tuhista pikkusen aikaa. No, kuoli. Se ei sen kummallista tappelusta ollutkaan. Jos ei mihinkään muuhun, niin kyllähän tää mun ryhmä on varautunut kyllä boardin varteihin aivan 100-0. Mitäkään reitti mä oikein tänne varmaan Nebulon kautta. Ehkä en tykkääkään niin paljon Nebuloista hyppi tämmössä paikassa, missä... Hullbeam ja Heavy Laser 2, eli toisin sanoen sä et voi vahingottaa minua mitenkään. Hoho. Mä tarvin jonkun miehittämään aseita tosin, se on yksi homma, mikä multa uupuu vielä. Tässäkin mä voisin... Itse asiassa mä voisinkin. Sulla ihan täynnä on vielä toi. Sit saa 3% lisää evadeä, jos sä maksaat sen täyte. En mä kyllä ala farmaamaan tässä nyt. Moro, mitäs jätkät? Onks se noin paljon sulttaneet? On. Hui. Tuo on suorastaan pelottavaa. Onks toki sulttani? On. Onko se yksi sulttani jäljellä vielä? No onhan se. Mä en halua ottaa riskiä. Se yksi sulttani räjähtää mun naamalle, kaikki mantikset kuolee. Mitäs sitten? No se kuoli tosta. Ihan sama. Mulla on itse asiassa kerran käynyt niin, että yksi tommonen sulttani on tappanut 4 mantista, niin mitäs sitten? Mitä? Niin. Suu on vähän loksahtanut auki ja sen jälkeen miettinyt, että miksi mä tein näin? Miksi mä menin sinne? Joskus ei vaan voi vastustaa kiusausta. Security ammunition. Ja otetaan kaikki mun aseet pois, maksataan suojat. Vedetään crew teleporteriin ja... Let's go. Mulla on kumminkin cloak, joka auttaa aika paljon. No, ei siellä niin väliä, kun ne kuoli jo. Kerrankin alus, jossa pystyy ottaa... Tai siis mulla on varaa ottaa aseista virtaa pois, koska mä en niitä periaatteessa tarvi tämmösiä aluksia vastaan. Sekö se hyvä juttu sitten onkin?
koittaa katsoa seuraavassa hypyssä, että mä pistän virrat takaisin päälle oikeisiin paikkoihin. Attack the ship. Ja taas aika pohan näköinen vehe. Sillä on Ion Stunneri ja Halberbeam. Annan taas ekan tehdä. Oho, mulla ei ole poveria ollenkaan hapessa. Katos perhana. Se tuli suoraan mun suojiin. Okei. No, kyllä menetän turhaa kryymenpeleitä tästä hyökkäyksestä, joten tervetuloa vaan. Täällä pistää teidän aseet vähän niinku tauolle. Tai sitten en. Yritin ainakin pistää. Loukki on tällä hetkellä todella hyödytön. Se ei tee mitään. Ja teillä on kunnon evasion prosentti kanssa. Katsotaan mitä teillä sisällä on. Yksi enki. Kaksi enkiä. No. Sillä te ette kyllä tapa mitään etkä ketään. Vain itsesi. Oh, jai jai. Kiitos. Kiitos ilmaista skräpistä. Jota alkaa kerääntymään taas ihan mukavaana tahtiin. Distress signal. Itse asiassa käydään siellä katsomassa, mitä distressi sanoo. Joo. Wow. Holy fucking crap. Huh, mikä alus. Huh. Voi muna. Okei, nyt täytyy kyllä mennä loukkiin. Toi sattuu se pahemman kerran. Yksi ainoa vahinko tosta tappelusta. No mie käytin sitä cloakia senkin idiootti Dorpon. Et siä huomannu. Mut se oli... Ai. Se toimi oikeesti niin hyvin. Niin hyvin, kun se ikinä olisi voinut mennä toi tappelu. Yksi hullitamake pelkästään tosta on. No eihän olisi voinut. Mä kulutin sen cloakin cooldownin äsken jo pois. Ja sit kun kato tappelu päättyy, kaikki nämä asiat täällä alhaalla resetoituu. Ihan vaan FYI. Ei kyllä varmaan osta tota. Otetaan toinen powerpointti cloakki. Se on vähän pitempi. Nimenomaan silloin. Tällä hetkellä mitään muuta. No itseasiassa mä tarvin yhden powerpointin kyllä tonne vielä. Tehdään näin, saadaan vähän lisää dodge chanceä. Joo. Käy. Sulla on cloakki. Sulla on... Toivottavasti basic lasereita ja sitten heavy laser 2. Ei sillä niin väliä. Cloakki 2. Cloakki 2, okei. Okay. Sulla on ovet. Ei sillä niin väliä. Hypätään tonne ja tapetaan teihin. Yksi sulta, niin siellä on pari humania. Nothing too big. Kato, small bombi tuu sieltä. Ihan jees. Ihan jees. Kuten tiedätte, small bombi on... se on ollut tämän...
tämän tuota näitten runien, mitä mä oon pelannut, se on ollut semmonen tavaramerkki, että hei, käytäpä vähän small bombeja. Saat vihun suojat ripattu ainakin alas, jos haluat. Jees. Sehän saattaisi olla potentiaalinen ase. No ei oo ihan helppo. Mikäs asetus sulla? Ion chargeri, minibiimi. Joko ion bombi, small bombi tai fire bombi. Mä en nyt tosta osaa vieläkään sanoa mikä se on. Tuhotaan tein ase. Teillä on niin semmonen asia kun... Okei, se on ajonpommi, ei mitään hätää. Teillä on semmonen asia kuin tuo... Defender Drone Mark 2. Se siitä Mark 2. Se siitä. Säästetään scrappi. Mulla ei mikään hengenhätä tällä hetkellä, sitä täältä tuhlata ainakaan mihinkään. Tarvin vaan tosiaan... Sulten control. Mennä sivilien sektoriin. Parempat reporit sai soldier controlin sektoreista kuin sivilien sektoreista, mutta... Se riski on tässä aina se, että soltanilta tulee turvaa. Okei. Tää defense päälle. Ei välttämättä tarvitse edes laittaa, mutta laitetaan tuolta pois. Okei, teillä on tommonen asejärjestelmä. Sultaneita. Yksi mantissi, kaksi engiä. Okei. Sitten... Helttipaikat tuhoutu täysin siinä. Tuhoutu jälleen kerran. Nyt on muuten engi kuolee. Hyvästi. Täytyy mennä blokkaan, ettei ne pysty korjata sitä enää. No sai korjattu, mutta se ei auta, koska meitä on 4 sisällä. Se tekee vähän... Overdepsua toi teidän... Teidän hiiliyritykset huolimatta. Niin. Mietin vain sitä lopputappelua. Mitä luultavammin, jos mä mitä suurempia virheitä tein, mä pääsen sinne asti, mutta... Se... Se tulee olemaan aika vaikea sen puoleen, että en mä näillä aseilla kyllä sitä pärjää. Mä tarvisin jonkun rippaavan, suojarippaavan ase, joka olisi fläkki varmaan, mutta... Mä aion plästi kyllä vetää aina yhden pois sen puoleen. Varmaan saisin ihan hyvää damakea, mutta... Mä voisin tosi ottaa combat dronin mukaan, mutta... Pitäisikö sitten tässä vaiheessa miettiä tämmöstä asiaa, mutta kumminkin. Kartaako tää peli etenee, mitä vaihtoehto mä saan. Okei. Okay. Hypätään ennen niitä sisään. Meillä on ainakin aseistukset tosi huono, joka on meidän kannalta tosi hyvä asia. Se siitä. Kyllä tää 4 mantiksen ryhmä vaan repii kaiken palasiksi edelleen. Mä en 3 glockia vielä tarvi minun mielestä. Ihan 2 pärjätä. Mä kyllä... Mä tykkään paikkapäätteistä aika paljon, se on kans semmonen asia. Sitten mulla on tää small bomb. Niin, no sillä ehkä mä pääsisin, koska mulla on säästynyt niin paljon tota...
noita missileitä. Se saattaisi olla yksi potentiaalin vaihtoehto, että mä otan tota... Jos mä saan toisen small bombin esimerkiksi ostettu jostain kaupasta, niin mä otan sen saman tien. No ei, kyllä se yhdelläkin menee. Yksi on tarpeeksi. Mä tarvin vain jonkun aseesi. Se on se homma. Okei. Tässä mitäänkään muuta. Tuo mantisferomenutkin, sekin on aika turha, se mä voisin varmaan jossain vaiheessa myydä, mutta... Olkoon nyt, ei se niin hengenhätä ole silläkään. Backup-batteri olisi kyllä tosi jees. Koska... Jos semmosia ylimääräisiä valuepointteja tulee tohon mun... moottoreihin lopussa, niin toi backup-batteri antaa sitten mahdollisuuden käyttää niitä ja... Sit mun dodge-chanssi on joku... Yli 50%, joka on siis ihan mielettömän hyvä jo. Mä ostan kyllä nytten... Niinkin rohkean tempun kun... Neljännet suojat jo nyt. Huh. Sinne men 200 skräppiä, että vilahti. Nyt on kyllä aika intensiivinen runi. Ei saisi tulla tyhjiä hyppyä näin paljon. Se on aina virhe. No siellä on jotain. En mä kyllä tähän kala käyttäis mitään defense drone, koska teille on mahdollisuus tässä hiilata, joten mä tapan teidät ihan tästä suoraan vaan. Kiitos. No, niin just, vahingossa painoi jotain ilmalukkoa. Hyppää sisään, pistä cloakki. Ne ei pysty hyppää sun alukseen ja tekoäly menee ihan sekaisin. Aha. No enpä testannu. No cloakki tulee pelleilty tosi harvoin tässä pelissä. Johtuen siitä, että se... Se on jotenkin semmonen tosi cheesy tapa voittaa tää peli. Ja se tässä on parempikin vaihto. Mä tykkään hacking esimerkiksi. Se on tosi hyvä. Ei se, siis se syy miksi on Twitchin chatti tossa, että kato, jos nää upataan tupee, niin tottakai enemmän interaktiivista kanssakäymistä mä tässä harrastan siis ton Twitchin chatin kanssa kuin Irkin kanssa. Eihän ne edes tiedä, että sillä on striimi edes käynyt tällä hetkellä, niin it only makes sense. Joo. Mä en nyt näe, onko tuo pulssilaser kolmonen vai kakkonen, mutta ainakin se näyttää kolmosa tänne asti, joka on vähän ikävä juttu. Mutta mä luulen, että mä kestän tän ihan hyvin, joten ammutaan sen helmiäkaan paska. No ei, hyvä! Saatiin helmi pois. Nice. Kyllä se on Burstlaser Mark 2, eikä 3. Sieltä tuli level 2 mun enkineerimiehille. Ja siellä menet samalla sun drones. Hyvin kestää suoja kolmoset. Neloset siis, anteeksi. Mut... Edelleen mulla ei oo suojissa yhtään tyyppiä. Mulla ei oo aseissa yhtään tyyppiä. No mulla on kyllä mantiskryytä tossa vaikka kuinka paljon, mutta en mä nyt itälle kouluttaa tässä. Se on tantforin. Mulla mahtuisi just 2 ja niin 2 paikkaa jäljellä. Upataan sensuurit ja upataan... Noi mun ovet. Kahdesta syystä. Viimeisessä bossissa, jos sille jää paljon crewmembereitä, niin se boardinpartaa mun aluksen mind controlli mukana. Joka on itse asiassa tosi paha juttu.
niin se pysäyttää sitten nytten Basil aseellisen liikkeen mun aluksessa, ja se varmaan tärkeimpiä asia on se, että jos mä uppaan kakkosen, niin kuin uppasinkin jo kakkoslevelin nämä ovet, niin toi tuli ei pääse leviin niin nopeasti. Se on lähinnä se tärkeimpi asia. Sekin oli taas empty jumpi. Tämä ei. Oi voi helvetti, 4 sulttania. Hyi saatana. Hyi helvetti helvetti. Toivottavasti mä saan vedetty vähän helttiä pois nyt tän avulla. Koska 4 sulttania, ne sattuu ja pahasti. Kiusataan niitä. Niitä kyllä kuolee ton. Mä luulen näin. Huhhuh, se oli lähellä. Se oli todella lähellä. joo. Hypätään tonne. Itse cloakki. Ja joo, eiköhän se oo siinä. Kato nyt, kun ei sulttaa nyt tulla lisää koko ajan. El nup nup nup. Kato. Suojii. Yes. Hienoa. Mä saan yhden ylimääräisen powerin. Sitä paitsi käyttöä tosta. El nup nup nup. Suojamies. Kaipailin sinua niin. Sieltä hän tuli. El nup nup nup. Yes. Mestä takalle moottoreihin. Toi on yksi pelottamisskenaarios, mitä voi tulla 4 tai jopa 5 sulttania sun alukseen, ja siis ne kun räjähtää naamalla, niin sinne kuoli se ryhmä. Onneksi mä uppasin mun ovet just ennen hyppyä. Se oli enemmän kuin säkään toi, huhhuh. Se oli uskomatonta tuuria. Mä itse asiassa kerkeäsin hyppää yhden dead jumpin tossa. No, hypätään, katsotaan mitä täällä on. Parempi olla sen arvonen. No ei tietenkään ole. Security ammunition. Jaahas, okei. Sen cloakin päälle tosta. Mennään näillä. Mulla ei ole kyllä yhtään happea, mutta toivottavasti mä sen sitten pystyn korjaamaan jotenkin. Kunhan vaan rippaat nopeasti ittenä. Miksi ne käytä mind controllia? Ilmeisesti niillä ei ole tarpeeksi poveria siihen tai jotain. Omitusta. Kiitos. Sinne jäi yksi vielä. Hän ei halua tulla mukaan vaikka kuinka yrittäis. So far, so good. Näillä aseilla kyllä ei varmaan pitkälle pötkitä. Mutta kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Tää ei oo mikään aivan turmio pelikerta tällä kertaa. Mut kyllä noita kahden powerin aseita on parempiakin kuin mitä mulla tällä hetkellä on. Slug Control Nebula. Okei. Okay. Edelleen mietin sitä, että jos me löydän kun Storen, niin pitäisikö ostaa Combat Drone esimerkiksi. Tai Shield Drone. Sekin olisi ihan
varteen otettava vaihtoehto, kyllä. Mennään tuot yläkautta. Katsotaan mitä siellä on. Päästään Nebulasta ainakin pois vähän aikaa. Siellä on neljänä. Okei. Okay. That might be a slight problem. Siellä huutaa. Varmaan toi Triko. Joo. Nyt pitää sitten osua, jätkät. Nyt pitää osua. Ei taida osua. Toi Triko kuolee kohta. Hetkinen. Nää rippaa mun suojia tällä hetkellä ihan täysin. Wow. Okay, that's fine with me. Let's go in. No pääset vielä. Ai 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 ai. Ei oo suojia missä. Mulla on tosin cloakki käytös vielä. Uskomatonta, että sä pystyt ampumaan läpi siitä. Uskomatonta! Aivan järkyttävän hyvää säkää käy mulla. Se on vähän monimutkainen tappelu, joo. Toi mind controlli tekee vahinkonsa aina, kun se pääsee tekemään sen. Etenkin jos se on sattuu olemaan level 2 tai ylempi, niin siitä on vähän ongelmia joskus. Etenkin kun snappaa tommosen mun level 2 asemantiksen kiinni, niin sit on vähän panikin oman poikasta, että mitä mä teen. Mä tarvin pari ylimääräistä pointtia ihan vaan varmuuden vuoksi tuonne noin ovelle. Ja tapahdu mitään kämmejä. Siellä ei ollu mitään. Hypätään tuolta noihin ei-Nebula-kohtiihin. Ei mitään sielläkään. Erittäin huono asia. Eikä sielläkään mitään. No nyt menee kyllä aivan käsille tämä hyppely. As you jump in, you immediately see an impressive slug pirate ship, with the black raven painted on one side. They hail you. Greetings! I am the dreaded pirate Captain Knight. You must be full of fear, no? You have heard of me, no? Well, I've heard of you, and I must see if you're dangerous as they say. I challenge you. Sillä on Heavy Laser Mark 2 ja 2 kappaletta, sillä on Halberd Beami ja sillä on Ion Stunneri. Ja sillä on Cloakki. Aika jopa vaarallisen näköinen shippi. Sillä on 3 suojaa, se on ihan hyvä asia. No, tapetava. Katsotaan monen sekunnin suoja se on. Mikä tässä? Aha, se on ykköslevelin suoja. Kolmoslevelin noi ovet. Mä en tykkää tästä nyt ollenkaan. Hui.
Mun pitää tehdä niin, että mä tuhoan teidän ovet ekana. Joka kuulostaa kyllä tolle käsittämätöltä, mutta näin se on pakko tehdä. Mä menetän muuten mantiksi, jos mä alan hyppimään tässä ihan miten sattuu. Se ei ollutkaan Halberd Beam, vaan Fire Beam itseasiassa. Hienoa. Mä en ladata tarpeeksi. Minua vähän pelottaa hypätä tonne, suoraan sanottuna. Todella paljon. Mä en uskalla hypätä tonne. Ennen kuin mä saan noin jotain paskaksi edes tuolla aluksessa. Mutta tulee niin paljon missä, ettei mitään järkeä. Ei osu, ei vaan osu. Helmikin olisi hyvä rikkoa, että saisin sen evasion pois. Jos mulla olisi hacking esimerkiksi, mä pystyisin häkätä sen ja ihan helposti. No, nyt tois osunut varmaan, mutta semmoinen cloakki. Huono ajatus multa. Mä en halua tehdä mitään hätiköityä päätöstä, että mä hyppään tonne sisään. Mä haluan menettää mun mantiksi nyt, kun kerran on chanssi. No ei, kun se meni ohi. Come on! Pakko osua. Suot kyllä latautuu yllättävän nopeasti. Oon nyt vielä kerran. Voi se mennä läpi jopa. Damn you! No noi, nyt on mahdollisuus mennä sinne. Mahtavaa, niitten evasion prosentti on aivan nolla, koska niillä ei ole ketään helmissä. Toi pitäisi tappaa kyllä ton. Jos mä nyt ihan oikein näin, joo. Siellä vaan vaihdat tuolta tonne, mitä hän tulee. Nice, hyvä. Ihan hyvin meni. Huonomminkin olisi voinut mennä. Joo, se vika bossi tarvii aikamoista strategiointia, että sen pääsee läpi. Ellei sulla ole kauheita piu laser kaatosadetta antaa niille, mutta se tarvii pientä strategiointia. Niitä raketteja, niitäkään nyt ei tarvi välttämättä tappaa heti ensimmäisenä. Se nyt riippuu ihan vaikeustasosta kyllä. Hardilla on yhdistetty ne huoneet, että jos sä tuhoat raketin, ne menee saman tien korjaa se, eikä siitä ei hyödy periaatteessa yhtään mitään, joten se on melkein parempi, esimerkiksi nyt mulla on cloakki, niin mä tarvitsen keskittyä ihan suoraan vaan siihen, että mä rippaan niiden suojaansa, kun etän saada ne feistit tuhottua mahdollisimman nopeasti, ja luotan siihen, että mun evasion prosentti ja defense rooni yhdessä pitää ne poissa mun hullista. Mut saa nähdä, mitä siinä käy. Okei. Okay. Sielläkin on Firebeam. Mikä Firebeam? Aika muuten harvinaisen paskoja asia. No okei, siellä on toi Ion Charger, se on aika paha asia, mutta ei niinku ole mitään todella vaarallisia vihuja tullut vastaan. Jopa tällä sektorilla, joka on toiseksi viimeinen. Käsittämätöntä. Menee sen suojat paskaks. Nyt et kyllä pahan virheen, Slukki. Todella pahan virheen, kun tulit tervehtimään minua tolla lailla. Hyvästi. Joo, no Iisillä se on esimerkiksi, jos olet kryyteleportterin, niin sä voit mennä suoraan sinne raketteihin ja tuhon ne ihan sisäisesti pois vaan. Ja samalla se menettää sen miehistön jäsenen siellä raketeessa seuraavaa ja
viimeiseen vaiheeseen asti. Eli siellä on miehistön jäsenet ollenkaan enää. Mut koska tällä Hardilla se rakettihuone ja sitten niitten laserihuone on, ne on yhdessä siihen runkoon kiinnitetty, niin sä voit hypätä sinne, mut sieltä ne voi tulla isommalla joukolla sitten sisään myös ja korjaamaan sen. Se on vähän niinku out of option here. Neljännäs lukkialus, jolla on niin ikään mind controlli. Okei. Okay. Ja siellä on clone bay. Okei. Okay. Ja varmaan väitä siitä, että mun porukkaa kuolee niinkään. Se tulee koko ajan uusi. Mä koitan ottaa ekaan aseet, sen jälkeen suojat pois. No niillä on tarpeeksi aseet itse asiassa poiskin. Mennä takaisin paikalla. Ja että mun helmi. No ammu vaan se helmi vaikka paskaksi. Ihan yks haile. Etkä ammu. No you can't do that. Oliks se siinä? Oli. Kyllä tuo mind control on ärsyttävä vehe. Se on ärsyttävä vehe. Mä en tykkää siitä. Itse laitoin sitä komentokeskus tai mikä onkaan. Sitten laitoin oh, siellä ja... Joo, ihan oiva strategia sekin. Siis se pelkästään, että jos sä saat sieltä niitten helmistä tai komentokeskuksesta pois ton niitten yhden tyypin, niin niitten evadihän putoaa saman tien automaattisesti nollaa. Olettaa, että no siis se putoaa nolla, ei se on mitään epäselvää. Että yleensä koittaa pitää aina yhden siellä. Toinen vaihtoehto on se, että sä häkkäät sen tota helmin ja... Ja pidät sen siellä koko ajan jumissa. Se on ihan oiva strategia kanssa. Voin hyppää tosta torin kautta alas vielä. Joo, mut se autonavigointi ei kumminkaan ole täyttä prosenttia niille, vaan jonkun tietyn määrä, joka on aika vähän. Tehdään mieluummin näin päin. Oho, teillähän on paljon kryytä täällä. Itseasiassa ihan mielettömän paljon kryytä. Huhhuh. Mutta koska te olette vain slakkeja, teillä ei ole mitään mahdollisuutta mun mantisryhmää vastaan. Mulla on 300 scrappia, hei, fuck me! Taidaan ihan pikkusen käyttää sitä, ottaa... Niinkin hurjan evade prosenttia kuin 48% ilman cloakia. Se vetää sen varmaan yli 100%, joka on guaranteed dodge. Tosiaan nyt jos täällä todessa jotain herkullista, meiltin kaikki skräpit tohon, niin mä huudan kyllä hunajaa. No, ei oikeestaan. Todella harmi, että näin. Siis suorastaan paskat aseet. Mä saisin yhden burstin tosta lisää, mutta... Why would I do that? Laser saa sen, mä saisin lisää piu-piuta. Sit mulla olisi 2, 4, 6 yhteensä. Ei.
Ei, kyllä mä otan tossa small bombin mieluummin käyttöön siinä pikassa pomossa. Mä tarvi kaikkia... Oota ihan... No ei tarvitse sitäkään ostaa. Toinen store. Interesting. Mennäisikö mä sielläkin? No eikä. No tossa olisi ihan kätevä kyllä. Ostetaan sitten tässä toi. Reverse Ion Field. Se saattaa disapoida koko ajan niitten... No, tervetuloa! Tervetuloa, Engi rakas. Siis toi augmentti, mikä mä ostin, niin se... Se on 50% chanssi, että ioni... Se, niin ioni pyssy... Pyssyt? Mikään ioni pyssy? Ei. Se ei anna mulle minkälaista efektiä mun suojiin. Mä resistan kokonaan sen. No itseasiassa niitten mantiksen statsilla ei enää mitään väliä, koska... Miksi mä haluaisin mantikseen mun ryhmää enää? En mä halua niitä. Se on tärkeämpää, että mulla on jotain muuta. Minkälaiset leijat pitää nyt on? Pase on tuolla, sulla kestää, no ei sulla kyllä kauan kestä tulla sinne, joten mun täytyy lähentyä aika nopeasti. Mulla ei, mä myönnän, mulla ei ole paras mahdollinen aseistus tässä todellakaan. Suoraan sanottuna aivan paska. Joo. Tästä tulee kyllä todella hauskaa. No. Teillähän on siellä populaa kun viimeistä. Henkeä myötä. Kato kun ne repii niit naapirit. Oli purslaatran kolmonen toi mikä. Siellä just yritti ampua minun päin. Nyt hajottakaa se nopeasti. Ei, se on... Wow, hei, nyt tuli kyllä väärin. Väärä tempaus, aivan täysin. Nice. Tässä mä en saa menettää kyllä enää ketä. Aika jännä, jos pääset noilla läpi sen verran, no... Ei mahottomuus, mutta... Joo. Epäilen. Ei oo kovin suuri luottamus kyllä, jos totta puhutaan näillä aseilla. Store pitäisi löytää, mutta ei varmaan löydy. No mennään ottamaan sitä tonne. Tuota noin. Tules... Bionplasti pois, mä vaihan small bombiin sen. Small bombi sen puoleen mä otan nyt käyttöön, koska... Koska. Mä otan niitten suojia alas. Ja sen jälkeen mä hyppään sisään. Joo, sitä jos mietin, että nimenomaan tuot teleportti, koska... Kun mä hyppään sisään, mä en varmaan pääse pois sieltä. Ykkösleveleen teleportilla ajossa. Se on kyllä ihan totta. Sitä mä itekin tässä ajattelin just. Vaikka katson tuota power distributio, että miten se menee.
Mun yksi varaa ottaa siihen. Mä joudun ottaa yhden pois tota jostain powerista vielä. Varmaan cloakista luulisin. Että mä saan Defend Dawnin päälle. Tää antaa mulle 5-3% vai 2% nostaa pois, okei. Okay. No sit mä teen noin, mä otan enkelistä pois. Ja niin mä saatan käyttää vielä cloakki tota aseiden lataukseen myös. Kun mä mietin just nyt tällä hetkellä sitä, kun tota mä hyppään sinne, niin se ensimmäinen asia, jolla se minua voi trollata kaikkein pahiten, on se, että se heittää sen hackingin mun suojii, mun aseisii, mun helmii, mun kryyteleportteri. Siis mulla on niin monta paikkaa, mihin mä en halua sen osuvan. mä otan itse asiassa yhden valuepointin dronekontrollin. Mä haluan, että mun defend drone menee paskaksi. Mä en halua, että mun helmi menee paskaksi. Ja mä en halua, että mun oksisi loppuu kesken kaiken. Let's go. Tää pitäis varmaan käydä tori peli kattomaan sun vastaan. No, otetaan riskiä, ne taas olla tuolla. Odotetaan cloakista yksi pois. Mä en tiedä sillä mitään. Tästä tulee kyllä hauskaa. Mä voin sanoa sen. So! Katsotaan miten se trollaa meitä. Miten se trollaa meitä? Let's go! Medbay! Loistava valinta, loistavaa. Se auttaa meitä paljon tässä vaiheessa. Mä en cloakkaa ensimmäisen noitten juttujen aikana, niin todellakaan. Mä haluan ripata sen suojiakaan vähäksi aikaa pois. Tällä mä en cloakkaa vielä. Aseisiin. Halumpi asia. Korotkaa nopeasti pois. Korotkaa. Mun on pakko cloakata seuraava ajan. Tässä näin. Nyt vedetään se small pompi sinne. Ja missas tietenkin. How good you? Taas missas! Ja se on osu mun drone. Ja se tuhos sen, voi paska. That luck. That fucking luck. Yks osu. Se on O2, ei sillä mitään niin väli. Mä saan defend drone puolelleen päälle. Ihan just. Älä nyt missaile! No niin, hyvä. Palo vielä, jes! Nyt vedetään kyllä. Nice, hyvä. Mun ei välttämättä tarvi hypätä sinne ollenkaan, jos toi palaa tolle. Lisää vaan, lisää. Nyt ammutaan kyllä sen täysutia. Nyt pitäis tuhota noitten kanuna. Tonne noin. Ai. 3 tuulta, 2 tuulta. Hyvä. So far so good. Sitten vissiin saa takaisin päälle, ei se mitään. Thank you.
Niin se saikin. En mä enää teleporttaa, koska siellä on tuli. Se on koko ajan tulipale. Mulla on mitään järkeä hypätä sisään tällä hetkellä. Se on vaan ihan suicide. Mä en uhraa mun mantikseen nyt sen vuoksi, että mä hyppäisin sen sisään. There's no point. No point at all. Säälittävät. Tosi säälittävät aseet mulla, mutta mikäs te? What can you do? What can you do? Loukki on pelastanut teet vähän aikaa, mutta... But not enough! That's the first stage goal. Ei ne low HP, kun niillä on medbay 2 siellä. Onko... Mä en oo menettänyt mun repair stationia ja se on ihan saatana hyvä asia. Nyt työjätkät menette hiilaamaan. Saatto olla. Se toi augment, joka ottaa tosiaan Ion Blasti paskaa pois, niin se auttaa minua tosi paljon tässä tappelussa. Okei, seuraava osio on... Mä en tiedä yhtään paljon mä tapoin kryymempereitä siellä. Ja mitä enemmän mä niitä on tappanut, sitä parempi se olisi viimeistään osioon kohden, mutta... Tää seuraava osio on hankala näillä aseilla. Saattaa käydä ihan mitä vaan. Sillä on Defendroni päällä niitten shipissä, mut se ei tietenkään missään vaiheessa pysty kohistaa hyökkäyksiä mun small bombiin. Tietenkään, koska se on teleporttava pommi. Niin. Tässä vaiheessa mulle tulee hyötykäyttöön mun portinpartia. Nyt se pitää mennä sisään ja nopeasti. Mut mihin mä se heitän? Pitäisikö se heittää suoraan droneihin? Saattaa olla ihan järkevää. Tässä mä tarvin cloakia kyllä. Vedetään cloakki 3. Käydään repair stationissa. Vähän sieltä ylimääräistä crappia ja kaikkea muuta siistiä sontaa. Joo, mut mä luulen, että se boarding drone ei välttämättä pääse läpi. Koska mulla on defense drone. Mut tosiaan se saattaa päästä, se on ihan RNG-tä sekin. Who knows? Otetaan 3. levelin noi meidän... mitä noi onkaan? Ovet. Sitten mennään ottamaan sen. Let's go and do this shit. Ja small bombi suoraan suojiihin. Hypätään tonne. Vitun mahtavaa, aivan mahtavaa! Toi on kovin mahtavaa. Tulkaa pois sieltä. Takasin... tekemään asioita. Ai nyt tulee läpi! Ai.
Ampu niitä! Siellä palaa niin paljon, että ei mitään järkeä. Taas yksi tuolta pois. You guys are fucking dead. That's the second round. Se meni ihaltavan hyvin. Sitten se kaikkein hankalin ja vaikein osuus. Sitten se hankalin osuus. Mulla ei ole yhtään crewmemberiä vielä. Mulla on kaikki niin hyvin kuin ne voi olla. Mulla on hullia enemmän kuin tarpeeksi. Mut auta armias, toi viimeinen bossi, viimeinen juttu on vaikea. Mulla on ohjuksi ihan mielettömän paljon, joten niistäkään nyt ei pitäisi olla pulaa. Mä sain äsken, jos mä huomasin oikein, mä saan tapettu itse asiassa aika paljon porukkaa sieltä, joten se on hyvä asia. Tos meni yhdessä vaiheessa mun sensorit paskes, joten mä en yhtään tiedä, että mitä se loppupeleä sitten tarkoittaa. Elikkä viimeinen osuus. Mä en kryyteleportteri voi käyttää alussa, koska mulla ei oo shield bypassia. Soltan shield bypassia. Joten mä otan siitä powerit pois. Mä niin toivon, että se... Siis minua pelottaa se mind controlli kaikkein eniten. Mind control 3 on niin ärsyttävä juttu kuin voi olla. Jos se ottaa mun esimerkiksi shieldi, enkinen tai asetyypin pois, se on ihan ok. Mä pystyn kiteämään ne ihan ok silleen, että se ei varmaan mun aseita tai mitään muuta järjestelmää saa paskaksi. Jos se ottaa yhden mantiksen haltuun, niin sekin sotkee mun asioita. No itseasiassa se saattaisi olla varmaan paras vaihtoehto, koska sillä kumminkin kestää tuhota se suoja. No, turhat höpinät siksi, let's go. Nyt se ottaa mind controllia, katsotaan mitä se ottaa. Siellä on todella vähän crewmembereitä jäljellä, siis aivan tuhottoman vähän. Se on hyvä asia meidän puolesta. Se otti mun helmin. Okei, se on huonompi asia. Ihan sama mihin tuo ammutte, kunhan ammutte. Mä en voi vielä käyttää. Yksi osu, okei. Hetkinen pieni. Nytkö sä ampuis just ajatuksella, niin se olisi ihan sikasiistiä. Ammu. Hyvä. Sitten se menette tuona. Se on yksi tyyppi, hei, yksi tyyppi. No niin, nyt mennään sisään. Go my man Tai, go. Nyt sisään. With all your strength and power. Ei se mitään, vaikka se tappaa sen. Se ottaa AI käyttöön sen tyypin. Ihan sama. Nyt tuhotaan nyt ne suojat. Huhhuh, toi lähellä. Mitäkki oikset paskaks? Mantikset kuolee, mutta silleen niin väliä. Itseasiassa sillä on kyllä väliä.
sillä on vähän väliä. Tuho se Mantis, you can fucking do it! All alone! You're a lone survivor there! Destroy it! Kaikki palaa, sulla ei ole mitään hätää siellä! Ei se sai just ton päälle, tota mä pelkäsin just. No ei se mitään, kaikki sen aseet on tuhottu. We can do this. This is our game. Ei, mä tapoin oman Mantiksen lopussa, ei se mitään. Tää on meidän peli, hei. Nyt voidaan ottaa ylpeänä. Vielä viimeinen cloakki, ja se on siinä, hei. Vihdoinkin Mantis P:llä, peli läpi hartilla. Yes, se on siinä. Suomi vei Kanadan, niin vei Amadikin. Kyllä. Yes.